paperia, missä on voittajat kirjoitettuna. Kerro nyt sitten, kun te olitte näin mahdottoman kauan. Mulle sanottiin, että ei me kuin 5 minuuttia, että olitte melkein puoli tuntia, niin mitä siellä oikein tapahtui? Tämä oli aika vaikea päätös. Haastattelujen jälkeen meillä oli voittajakolmikko melkein mietittynä, mutta sitten tämä finaaliesitys pisti oikeastaan pasmat täysin sekaisin taas. Mutta loppujen lopuksi kuitenkin löydettiin aivan ihana voittaja ja perintöprinsessa. Näin tehtiin ja nyt mä saan tästä tämän maagisen paperin itselleni ja pyydetäänpä kaikki kilpailijat tänne, tervetuloa! Välkommen alla finalister fram på scen! Nu är det spännande, Förra årets vinnare berättade alltså att de hade egentligen topp 3 färdigvalt för den här finalen, men den här finalen ändrade allting och de måste fundera allt ånyo. Mua jännittää. No niin, muakin jännittää ja nyt mulla on tässä lapulla kuulkaa tulokset ylhäällä. Olette sitten yleisö valmiita? Nimittäin nyt sitten Maria pääsee kukittamaan ja kruunaamaan näitä voittajia. Ja ensimmäinen, siis toinen perintöprinsessa otetaan ensiksi. Toinen perintöprinsessa. Numero on aika iso. Se on 1 ja 0. Numero 10, Helena Mäkisalo. Nummer 10, Helena Mäkisalo är tredje plats. Second runner-up. Helena Mäkisalolla siis ikää 64 vuotta, 2 lasta ja 3 lastenlasta. Ja tämä toinen perintöprinsessa tulee Nokialta. Vi ger stora applåder mina damer och herrar. Helena som kom alltså på tredje plats. Ja sitten ensimmäinen perintöprinsessa. Numero 7, Airi Piirainen. Airi Piirainen, nummer 7, kom på andra plats. Wow. Airilla ikää 59 vuotta, kotipaikka Kontiolahti, 2 lasta ja 2 lastenlasta. 2 barn och 2 barnbarn. Wow! Ja sitten tämän vuoden isoäiti. Miss Isoäiti vuodelle 2012. Mina damer och herrar, Miss Isoäiti 2012. Hän on numero 6, Katja Rantila. Nummer 6, Katja Rantila. Miss Isoäiti 2012. Wow! Ikää 40 vuotta, kotipaikka Rajamäki, 3 lasta ja 1 lapsenlapsi. Katja Rantila on siis vuoden 2012 Miss Isoäiti. Onnea kaikille voittajille. Kiitoksia kaikille teille upeille finalisteille. Olette voittajia olleet tässä vaiheessa, kun pääsitte mukaan. Toivottavasti teillä kaikilla oli kiva ja ikimuistoinen matka. Kiitoksia teille kilpailijoille. Tack ska ni ha alla våra tävlare, fantastiskt. Vi är alla vinnare ikväll att få vara med i den här fantastiska finalen. Och mina damer och herrar, här har vi kvällens, 2012 Miss Isoäiti. Vuoden 2012 Miss Isoäiti on siis numerolla 6 kilpailut Katja Rantila. Ensimmäinen perintöprinsessa numerolla 7 Airi Piirainen. Toinen perintöprinsessa numerolla 10 Helena Mäkisalo. Onnea kaikille voittajille! Ja kiitoksia ystävät hyvät teille, että olette olleet mukana seuraamassa tätä kilpailua. Tämä oli todella mahtava kisa, upeita rouvia, upea yleisö ja mahtava juontajapari. Christian, kiitoksia! Kiitoksia myöskin Tarja, mahtavaa. Kiitoksia tästä upeasta kokemuksesta. Vallan mainita. Tack ska ni ha allihopa, tack ska ni ha i publiken. En fantastisk tävling. Wow, jag är helt status för det här.